Tammikuu on edennyt vasta puoleen väliin, mutta lentopallon saralla on jo tapahtunut vaikka ja mitä. Suomi selvitti tiensä MM-turnaukseen ja sen jälkeen heti pelattiin Suomen Cupin finaali Tiikereiden ja Valepan välillä. Ja Tiikerithän siis voitti tuon Suomen Cupin ja täällä on tänään kolme Suomen Cupin mestaria. Juhlat on juhlittu, arkeen ollaan siirtymässä. Tervetuloa ensinnäkin valmentaja Tommi Tiilikainen ja onneksi olkoon voitosta. Samoin myös Niklas Pisteseppänen, onneksi olkoon ja tervetuloa. Ja samoin Suonenjoen poimija Lauri Kerminen. Paikalla kaikki. Terve. Hyvä. Aloitellaan valmentajasta. Tommi Tiilikainen, sulla on varmaan selkeästi jo keskiviikko mielessä, mutta jos vähän palataan tuonne Cupin finaaliin Vantaalle, niin minkälainen päällimmäinen tunne, aikamoinen panos koko joukkueelta? Niin se oli meidän ensimmäinen tavoite tälle kaudelle ja mitä yhdessä asetettiin ennen kautta ja se saavutettiin, niin se tuntuu tietysti hyvältä ja siihen peliin oltiin tehty kyllä valmisteluja vähän pidemmältä ajaltakin ja kova lataus kentällä ja hienoa lentistä nähtiin areenalla ja päättyviä meille edullisesti, niin se oli aika hieno päivä. Minkälaisiin asioihin olet erityisen tyytyväinen? Totta kai se voitto tuli ja olit aika luottavainen koko sen otteluna. Ja mitä sellaisia hyviä hetkiä sä siellä näit? No siellä oli paljonkin hyviä hetkiä, mutta muutamia juttuja varmaan oli toi Kerminen oli puolustuspuolella ja mulla aika kova. Ja meidän vastaanotto kesti läpi ottelun. Ja Lelu oli tietysti aika hurjassa vireessä niin syöttöruudussa kuin hyökkäyspuolella. Ja Kasper pyöritti kauden parasta hyökkäys. Kauden parasta passipeliä hyökkäille pyöritti. Ja monia juttuja, mutta ehkä noi jäi päällimmäisenä mieleen. No Suomen Cupin finaali, aikamoinen ottelu. Ensinnäkin uusi passari Steven Kehoe debytoi ja sitten vielä tavallaan kenraali tätä Challenge Cupia varten. Niin minkälainen on ollut valmistautua tähän aika tiheään tahtiin on tapahtunut ja tulee tapahtumaan? Niin, nyt on pari viikkoa ja kuusi peliä tähän seuraavaan ja aika paljon reissaamista, mutta ei se sinänsä vaiheessa meidän valmistautuminen samaan kaavaa käytetään ja lähdetään aina sitä uutta päivää uutta matsia kohti. No mites uuden passarin kunto, siinä ikävä loukkaantuminen, jonkunlainen vamma taisi tulla siinä aika lailla ottelun alussa, minkälainen tilanne, onko se näiden lähipäivien asia sitten se selvittää, että mikä tilanne on? Niin, jos se Steveillä voinut varmaan paremminkin alkaa kuin erän jälkeen nilkkansa pyöräyttämällä, mutta se vaan kuuluu tähän hommaan ja se pitää ottaa vastaan ja mennä eteenpäin sen kummempaa, mutta nyt vielä ei tiedä sen tarkemmin mikä on, mutta ei luultavasti mitään hirveän vakavaa ainakaan. Mutta niin kuin mä sanoin, että kyllä tässä niin kuin kaikenlaisia vaivoja on pelaajilla ja ne kuuluu tähän hommaan. Mutta nyt on kyllä Tommi Tiilikaisella sellainen joukkue kasassa, että aina löytyy miehiä täyttämään sen kentän ja täyttämään sen paikan. Se nähtiin ihan tuossa lauantaina. No ehdottomasti kyllä siinä on. Se on jälleen kerran hyvä meidän arjen pyörittämiselle, kun sitten ihan yksinkertaisesti tämän meidän pelimäärän läpikäymiselle. No mitä asioita nyt on tapahtunut lauantain jälkeen? Iloinen meininki Vantaalla ja varmasti hauska kotimatka. Mitä nyt tässä on sitten tehty ja onko aloitettu jo treenaaminen sitä keskiviikkoa varten vai? No eilen oli kyllä ihan vapaa päivä. Että tänä aamulla pikkuhiljaa päästiin taas reenin makuun ja illalla vähän jatketaan. Mutta niin tietysti säännöstelee aika paljon voimia noihin peleihin. Vähän tilanteen mukaan. No sitten keskiviikkona tosiaan neljännes välierä Challenge Cupissa ja ranskalainen huippujoukkue Naan tulee vastaan. Onko se joukkue varmaan jo tutkittu ja pengottu läpi, minkälainen joukkue on tulossa, huippujoukkue? No on sitä jonkun verran tutkittu, siitä vähän pätkää katsottu, mutta ja ihan semmoinen jonkunlainen kuva joukkueesta on varsinkin tänään on aika pitkä ilta itsellä tiedossa. No osaatko nyt sanoa yhtään, minkälainen joukkue aika nopeasti myös tämä joukkue on päässyt Ranskan,
liigan huipulle ja on monenmaalaisia pelaajia. Onko sinä minkälaista avainsanaa, minkälainen joukkue tuo on? No se on tosi kansainvälinen joukkue. Aloituksessa ei ole tuota hirveän montaa ranskalaista näin niin kuin omien tietojen mukaan. Että siellä on kanadalaista ja israelilaista ja tsekkiä ja niin edespäin. Että pelimiehiä ympäri maailmaa ja tuota, aika erilainen joukkue, mitä Suomen sarjoissa tulee vastaan. Ja hyvä niin, sen takia niitä euromatseja pelataankin. Jätetään tarkemmat analyysit sitten tuonne puukopin puolelle. Yes. No minkälaisia, tai mitä luulet, että on se, mihin keskitytään siinä pelissä keskiviikkona kotona, kun aloitetaan jäähallissa, minkälaisia asioita on tärkeitä? No, heitetäänkö vaikka semmoista samat vanhat kuin ennenkin, että syöttö vastaanottaminen, varsinkin ollaan kotikentällä, niin meidän pitää pystyä tuollaista joukkuetta vastaan kyllä syöttämään vahvasti, ja sitten taas pitäisi se meidän oma saidaatti kasassa, niin kuin onnistuttiin pitämään lauantaina Suomen Cupin pelissä, että oma vastaanotto oli hyvä, ja päästiin, Kasperi pääsi pyörittämään hyvin peliä, ja samantyylisillä asioilla varmasti pärjätään pelissä myös keskiviikkona. No toivotaan sinne onnea Tiikereille ja kiitos tästä. Siirrytään sitten näihin monitoimimiehiin, jotka ei ole tässä tämän vuoden puolella ja joulutauolla hirveästi ehtineet levätä. Nikke ja Lauri. Niklas Seppänen, hieno ottelu sullakin lauantaina. Alusta loppuun olit Tiikereillä tärkeä pistemies ja kovaa työtä. Minkälainen peli tuo sun mielestä oli? No ihan hyvä peli. Tietysti vähän erilainen kuin normaalit, että käytiin vähän isommassa hallissa pelaamassa ja tunnelma oli vähän erilainen, että kyllä siinä oli semmoista ison pelin tuntoa, mutta onnistuttiin kauttaaltaan pelaamaan ihan hyvä matsi. Niin. No tuon maajoukkuekomennuksen jälkeen kaksi peliä pelattu ja on ollut todellakin ilmiliekeissä molemmissa. Tällainen vauhdikas pelirytmi ja muuten näyttää sitten sulle sopiva, ettei väsytä tällä hetkellä hirveästi. No ei se liikaa painaa. Siellä MM-karsinoissa ei itselle tullut hirveästi peliaikaa, niin kyllä sitä riittää virtaa, että jaksaa pelata kyllä. No tässä tapahtuu tosiaan paljon ja mennään karsinta onnistumisista mestaruuksiin. Kuinka vaikeaa tämmöinen nuorelle miehelle sulatella näin paljon onnistumisia? Joutuuko välillä vähän istahtaa alas ja miettiä, että mitäs tapahtuu? No ei sitä paljon ehdi, että aina mennään seuraavaa kohti vaan, ettei sinä paljon tarvitse miettiä, antaa palaa vaan. No ainakin katsomasta katsottuna tuossa joukkueessa on kyllä aikamoinen yhteishenki ja todellakin joukkue. Minkälainen toi on toi joukkue? Ainakin näyttää, että perhehän sieltä on syntynyt. Lelukin jakelee pusuja joukkuekavereille. No joo, hieno porukkahan toi on ja kaikki tulee toimeen toistensa kanssa. Meillä on hauskaa yhdessä ja viihdytään salilla ja peleissä, niin silloin kulkee pelikin kyllä. Ja millä mielellä itse tuohon Challenge Cupin ranskalaisjoukkueen vastassa keskiviikkona? No innolla tietysti, että se varmaan vastus vähän kovenee tuosta edellisestä, että bosnialaista porukkaa vastaan päästiin aika helpolla, niin nyt on tietysti innolla ottaa tätä porukkaa. Kiitos. Tsemppiä sinne myös uusiin tehtäviin, ja sielläkään ei ole väsynyt mies. Lauri Kerminen, sulle kanssa onnittelut hienosta pelistä, ja paljon vastuuta tullut joka puolella maajoukkueissa ja Tiikereissä. Eikö todellakaan vielä paina missä? Ei. Ei. No mitä jos mietitään sitä Suomen Cupin finaalia, minkälainen hetki se oli sulle? Kolme kautta Tiikereissä pelannut ja Suomen mestaruus taskussa, ja nyt vielä tuo Suomen Cupin voitto, niin oliko hieno hetki? Totta kai, voittaminen on aina mukavaa, mutta totta kai. Kun just coachi sanoi, että yksi tavoitteista niin tuli täyteensä, niin kyllä saa olla ylpeä joukkueesta. Mikä sun salaisuus on siinä, että sä niin kuin ottelusta otteluun pystyt pelaamaan sillä omalla tasolla ja suoritat kyllä sellaista, että voi aina luottaa. Ei ole tullut sellaisia heikkoja hetkiä. Sä et varmaan ota hirveästi painetta, vaikka voisi kuvitella, että niitä voisi ottaa. Ei, mun mielestä painetta pitää olla joka pelissä. Saa ainakin itse saa enemmän irti siitä pelistä, mutta en mä tiedä.
mä lähden varmaan aina sen peliin sillä, että mä haluan olla kentän paras aina, niin se jotenkin motivoi aina enemmän. No sulle myös annettiin hauska ja osuva palkinto ottelun jälkeen, ottelun positiivisin pelaaja. Erittäin osuva siihen, mitä itse mietit tuosta. Varmasti se positiivisuus on niin kuin lentopallossa yksi avainsanoja, mitä kentällä pitää löytyä. No joo, mun mielestä kentällä pitää olla hauska ja sitä hommasta pitää nauttia, mitä siellä tekee. Ei mitään, olen kiitollinen. Mistä sä tuon positiivisuuden revit? Onko se vaan luonne vai sytyykö aina niin paljon tuosta pelaamisesta? Eiköhän se jostain sieltä sydämestä tuu, toivottavasti. No, sullakin tosiaan on ollut aikamoista vientiä maajoukkueessa ja nyt täällä Kokkolassa ja media on kiinnostunut ja varmasti on aika lailla härdelliä. Pystyykö sä ihan hyvin keskittymään tällä hetkellä tähän pelaamiseen vai häiritseekö tällainen meneminen ja tuleminen hirveästi? No ei, että ei, no niin, minua haittaa no mediat eikä muutkaan. Tämä on tämä lentopallo, mitä mä haluan tehdä ja tähän pitää tosiaan keskittyä, että kaikki pitää antaa joukkueita, että menestytään, niin mun mielestä siinä on ihan tarpeeksi mietittävää mulla. Ja suuri suosio on, ja on monet nuoremmatkin löytänyt susta sellaisen esikuvan. Minkälainen esikuva sä haluat olla noille junioreille, jotka Kermisen paita kävelee tuolla päällä? No varmaan se on positiivinen esikuva kaikille, toivottavasti. Se on itse vähän vaikea sanoa, että minkälainen mä haluaisin olla, mutta varmasti semmoinen, mitä mä sanoisin? Oma itsesi. Niin, no oma itteni, mutta just positiivinen, että jaksaa painaa joka päivä satalasissa aina jonkun tavoitteen eteen ja sitä kautta sitten onnistuu peleissä näyttää, miten se pallo pitäisi ainakin nousta ja puolustaa, mutta niin mä ainakin luulisin. No keskiviikkona taas tosi kyseessä. Challenge Cup jatkuu joukkueita vastaan. Siellä on muutama tuttu varmaan noista MM-karsinnoistakin. Slovakian joukkueessa taitaa olla passari ja yleispelaaja. Muistatko heistä mitään? En. Et. No minkälainen odotus on tota peliä kohtaan? Minkälaista peliä odotat? No lähdetään voittamaan peliä ihan selvästi ja kovaa niittiä pitää antaa, niin sanotusti, ja eikö näin, kolmessa erässä ne niitata sitten yhteen. Ja jäähallihan on aika mukava paikka tällä hetkellä myös tiikereiden pelata. Sieltä on hyviä muistoja ja siellä toimii, kunhan se täyteen tulee. Kyllä, sinne vaan jokainen katsoja miinottamaan vaan penkkejä, niin saa hyvää matsia aikaa. Jes, kiitos Lauri Kerminen, Niklas Seppänen. Kiitos. Ja Tommi Tiilikainen. Kiitos. Ja me olemme puhuneet. Grattis. Keskiviikkona puhuu sitten pallo. Kiitos.